Mene. Aika. Odota. Tää on hauskanpitoerä. Minuutti jäljellä. Hauskanpitoerä, Timo. Hauskanpitoerä. Oho! Hohoho! Takkesti eilen pehmennettä. Niinpä muuten. Ei kyttäillä liikaa, rohkeasti vaan kevyet osumat. Just noin, kevyet osumat. Timo, kevyemmät osumat, älä purista yhtään. Lähdette lämmittelee. Eka erä oli lämmittely. Minuutti mennyt, just tolleen, rentoi. Muista hengittää, hyvä. Hengitä, yritän olla mahdollisimman rento. Just noin, vähän kunnioitusta, älä sähälää, hyvät väistöt, älä panikoi. Kyllä sä näet ne lyönnit, ei se mitään uutta on, ne tulee ehkä vähän napakammin, mutta ei sieltä mitään uutta tule. Lähde prässäämään, älä kunnioita liikaa. Nyt sä pakitat koko ajan, sä oot isompi ja vahvempi. Timo, eteenpäin, puolet mennyt. Ja ei liian likaiseksi, pysy koukkuetäisyydellä, Älä pakita. Hyvä. Kropan väistöt, älä pakittele eikä nojaa taaksepäin, mene eteenpäin, just. Kunnon väistöt. Hyvä, nyt oli ihan hyvä. Ja samanlainen, älä pakita yhtään. Nyt noin pitää oppia kattoon, että kun sä ryntäät ja sä tiedät, että se tekee tollasen rodeon väistä, niin sit sun pitää oppia kattoon, 30 sekuntia. Eli älä ryntää niin paljon, yritä kevyillä hyvillä jaloilla mennä sinne. Ja koukku etäisyydellä. Älä anna sen prässää ite heti. Just noin, pakata se huono asento, lähde prässää vaan. Älä jää venaa. Hyvä, noin. Jatkuu. Se oli hyvä kuitti. Ai tulis kiville? Ai kiville? Älä pakita. Sentti kerrallaan eteenpäin. Ja oot valmiin vaan konttereihin. Anna mennä vaan. Ja iso yläkropan liike kans siihen mukaan. Sun pitää olla valmiiksi pois tulilinjalta. Valmiiksi pois tulilinjalta. Älä jää odottaa. Sä oot hitaampi, sulla on huonommat refleksit. Mene.